mites tässä juhannusta viettämässä? Vähän jäässä, sun tyhmi kysymyksi kiertämässä. Mikä on meininki, miten sä teit sen? Salasta reittini sivuteitse. Keissei mitkä hyssinä pysyy. Äläkä sä tuu junnuna kysyy. Oikeesti on lopus. Mut ketä oikeesti kiinnostaa totuus? Fokus kateis ollut jo aikoja. Onneks osa mun hymyni taikoa. Kaikki lähtee täältä menemään. Vaikka ois halunnut enemmän. Tää vaan menee näin. Nukutaan ja mennä eteenpäin.